Hyvät matkustajat, tämä on Intercity-juna Kupittaalle. Pysähdyspaikkaamme ovat Pasila, Leppävaara, Karjaa ja Salo. Hyvää matkaa! Bästa passagerare, det här är Intercity-tåget till Kuppis. Vi stannar i Böle, Alberga, Karis och Salo. Trevlig resa! Dear passengers, this is an intercity train to Kupittaa. Our following stops are at Pasila, Leppävaara, Karis, and Salo. Have a pleasant journey.